Ensin revitään munakennosta tötterö tai jonkinlainen pohja irti. Tällaiset munakennon keskipiikit sopivat ihan hyvin. Joissain munakennoissa myös nämä kennopaikat sopivat siihen hyvin, mutta ei tässä munakennossa. Tässä on nyt tämä on irti repimä palanen ja tänne nyt laitetaan sisään tavaraa. Ensin revitään jonkinlainen suorakaide, tai ei se oikeastaan niin tarkka minkälainen muoto se on. Näin. Sitten se rullataan rullalle. Ja laitetaan tämän tötterön sisään. Siitä tulee siis ruusun keskusta. Kyllä. Sitten tässä on nyt valmiiksi revittynä vähän palasia munakennosta. Niitä tungetaan tonne sen ytimen ympärille sitten niin paljon, että kaikki pysyy siellä tiiviisti. Vahaamista vaille valmis sytykeruusu. Seuraava vaihe on siis, että kastetaan se mehiläisvahaan. Kastellaan ruusu läpikotaisin vahalla. Ja sen jälkeen siirrytään jähmettymään ja kuivumaan.